suosittelisinkin, että tämmöisiä videoita ei enää tehtäisi. Jaahas. Minnekäs ajetta? Joo. Eläpäs tulee Opeli sieltä, kun Mersut mennöö ensin ja sitten vasta Opelit. Onhan se tuo bensakone paljon mukavampi siihen nähdä kuin se diiseli. Ei tarvi sitä dieselin jyrinneä kuunnella. Ja kyllä sillä dieselillä pitää yli 10 000 ajo ennen kuin se kannattaa. Jos ajatellaan, että tämmössä dieselissä on joku, mitä se oli, reilu 600 se vuotuinen vero ja tässä on alta 200. Ja kulutusero ei varmaan ole kuin pari litroa, jos sitäkään ehkä. Se on joku 3-4 euroa saalle kilometrille, minkä siinä niin kuin dieselissä aina sijasta. Ja 1000 kilometrille se on joku 40, 10 000 400. Eli ei se vielä 10 000 kilometrillä se diesel kannata. Mutta muuten tietysti moni on sitä kysynyt, että eikö olisi kannattanut ostaa mieluummin uusi japanilainen auto kuin tämmöinen käytetty Mersu. Mutta en tiedä. Se on tietysti mitä kukaakin arvostaa, mutta loppujen lopuksi niin eihän Mersu ole loppujen lopuksi kallis auto edes. Jos ajatellaan sitä, että jollain japsikinnerillä ajetaan keskimäärin ennen kuin se paalattaan, se on varmaan joku 200 000. Ja jos Mersu paalattaan keskimäärin 500 000, niin eihän se Mersu mikään kallis auto ole. Ja se on myös paljon ympäristöystävällisempi siinä mielessä. Ja samaten Volvo. No katsastustilastothan osoittaa sen, että en nyt muista niitä autojen ikiä, mutta se oli jotenkin silleesti se meni, että sillä Corollalla oli ajettu 300 000 samaan aikaan, kun Volvolla oli ajettu 700 000 ja Mersulla 750 000. Ei se siihen nähe. Ei ne siihen nähden ole Mersu ja Volvo kalliita autoja. Eikä saastuttavia, että nehän on hyvin ympäristöystävällisiä autoja. Ja onhan näillä nyt vähän mukavampi ajella kuin jollain Corollalla tai mitä niitä nyt on. Ja se on tietysti vain minun näkemys asiasta ja kaikki ei arvosta sitä. Toisille on niin kuin ihan samaa, millä sitä ajetaan. Mutta kunhan pääsee paikasta A paikkaan B. Toiset ei arvosta turvallisuutta, ei matkustusmukavuutta, ei hiljaisuutta. Ei niin kuin mitään tämmöisiä asioita. Ja varmasti tietysti totta on myös se, että semmonen henkilö, joka ei itse näitä roppa, niin varmasti on halavempi pitää jotain japanilaista. Kyllä minä sen myönnän, että ne keskimäärin on luultavasti niin kuin teknisesti varmempia. Ihan siitä syystä, koska ne on yksinkertaisempia. Niissä ei oo, no en tiedä ihan uusista, mutta jos puhutaan niin kuin vaikka 10 vuotta vanhoista tai ylipäätään sitä 2000-luvun autoista, niin ei niissä ole sitä tekniikkaa niin paljon läheskä kuin
on vaikka Mersussa ja Volossa. Tietysti ei ole sitten mukavuuksiakaan. Mutta on se, niin kuin jos verrattuna vuosituhannen alun Toyota, vaikkapa Volvoon, niin kun eihän ne ole ne Toyotat edes kanvailla vehkeitä vielä. Silloin kun Volvoon tuli 98 jumustukseni kanvailla. Ja se tietysti myös helpottaa vikojen etsimistä, se kanvailatekniikka, mutta se myös vaikeuttaa siinä kohdassa, kun sinne kanvailla on tullut joku vika. Et eihän se vikadiagnostiikka ole, kun se on vaan niinku apuväline, eihän se ole mikään semmonen autuvaksi tekevä systeemi. Mutta nyt on Mersu pelaana, kun tuota... Tännekös me oltiin menössä? Tännehän te vissi olitte menössä kaikki. Koko porukka. Viihän teidät rakettiostoksille tuonne. Viihän teidät rakettiostoksille tänne. Ja tämä kyyti ei muuten sitten maksa mitään. Tämä on teille ihan ilman. Tää lohkepa hövelit.